Nämä Solar ja Terra-kankaat on suunniteltu erityisesti lemmikkieläimellisiä perheitä varten. Näissä on siis sellainen pinta, että lemmikin karva ei pääse painumaan sinne langan kudokseen, vaan se jää siihen pinnalle, jolloin se on tosi helppo poistaa sitten imurilla tai teippiharjalla tai karvakamulla tai furkopralla vaikkapa. Ja näissä on muutenkin semmoinen tosi sileä, helppohoitoinen pinta, että jos tulee vaikka jotain nestemäistäkin likaa, niin se jää tähän pinnalle, jolloin se on helppo sitten poistaa mikrokuituliinalla ja vaikkapa tahranpoistoaineella. Ja sitten antaa vaan kuivua ja se on taas tosi hyvä sen jälkeen. Värivaihtoehtoja kummastakin löytyy todella paljon. Näistä löytyy neutraalimpia sävyjä, peikeä, harmaata, valkoista, mustaa, mutta sitten löytyy ihan tämmöisiä pirteitä värejä, punaista, keltaista, vihreätä tai vaikka turkoosia. Eli jokaiseen kotiin löytyy kyllä joku sävy, mikä sopii. Mutta nämä on semmoinen, mitä todella suosittelen. Näissä on korkea martingale-arvo, lähemmäs 100 000, ja sitten pillinkiarvo, joka kertoo siitä, että kangas ei nukkaannu, niin näissä on myös erinomainen kummassakin. Voit tulla tutustumaan näihin kankaisiin joko tänne meidän myymälään Kauhajoelle tai sitten kurkata verkkokaupasta. Siellä on esimerkiksi ihan videolla näytetty näitä värisävyjä ja kerrottu vähän kankaasta lisää.